Repoveden kansallispuistossa Katajavuoren kalliolla. Tästä jonkun... Tähän tästä on kyllä mitä osaa sanoa arvioa. Olisiko 50 metriä suoraa pudotusta tonne alaspäin. Vitti ihan tuohon reunalle mennä, tekee vähän heikkoa. Tuossa oli noin rapposet, mikä nekin oli niin perkele, että niin jalat hapoilee. Ja tosiaan nyt ollaan täällä korkealla kalliolla, jyrkänteellä. Tällä näkymättä tätä Repoveden kansallispuistossa.